No niin, tervetuloa tänne Palokkaan, tänne Punttiluolaan Tuomaksen ja yhtiökumppanin. Joo, Toikkasen Jukka Pappa on yhtiökumppanina hyvin tunnettu voimanostohahmo kyllä, ainakin omasta mielestään. Joo, meillä nyt on tämmönen kioski tässä tosiaan nyt sitten. Joo, te perustitte tosiaan tänne Palokkaan hienon uuden salin ja on niin kuin aika viimeisen päälle olette painanut, että ette ole ihan hirveästi rahaa säästellyt, että olette kyllä laatua niin kuin te halunnut tehdä ilmeisesti. Että. Joo, se oli ajatus, kun lähdettiin tekemään, että niin kuin, jos tämmöiseen lähdetään, niin se tehdään kyllä kunnolla sitten, että ei tehdä niin kuin puolivaloilla. Että joo. Sanotaan, että kaikki rahat meni, mitä meillä oli, ei jäänyt kyllä ylimääräistä, mutta kyllä tästä aika makea tuli. Joo, kyllä. Tää siinä Nuutin kanssa vedit kovaa treenit ja ihan hyvin varmaan meni. Että joo, ei kyllä, ei ole niin kuin välineistöstä kiinni, että muuta kuin kovaa ajoa, niin täällä kyllä on kaikki kunnolla, mitä niin kuin kovaan treenaamiseen niin kuin vaatii. Että. Joo, sitten oli tosiaan tässä nyt, kun tämmönen samaan paikkaan päädytty ja tälleen näin, niin Tuomashan on äärimmäisen kova voimanostaja ja penkkipunnertaja, että puhutaan vähän myös niistä, että oot tosiaan yksi niistä. Joskus ehkä ollut nyt. Älä nyt vähättele, että oot tuossa taannoin kanavalle tein semmoisen videon, missä oli 300 penkkipunnertajat Suomessa ja olet yksi niistä herroista, ketkä sen on onnistunut pukkaan. Että. No näin, ainakin niin kuin videotodisteen muodossa. Joo. Voihan niitä muitakin olla, mutta ei ole sitten niin kuin tarttunut kameralle ainakaan. Joo. Mitäs minkämoiset sarjaennätykset sulla sitten oli, niin kuin, että jos lähdetään parista markasta ylöspäin? 250 vittoon. 260 on tehnyt niin kuin 3x3 reenin. Sitten 2.3, 2.5, 8. Parhaat penkkisarjat siltä ajalta, kun oli, niin kuin, oli vielä voimaa. Kahdella saalla en ole mitään tuommoista niin kuin isoa rykäisyä tehnyt, mutta varmaan joku 15 olisi tullut silloin parhaina aikoina. Joo. Voisin kuvitella, että joo. Tuommoisia. Silloin kun oli tosiaan se pyöreästi 300 raakapenkkikunto, että nykyään nousee tyhjä tankoslingshotilla. Niin, no tässä vähän sulla olikin joku kuva ilmeisesti tarjolla, että pistetään se kuva tähän näin, että oot aikamoisen kehomuutoksen tuossa saanut aikaiseksi, että mitä oli puhetta, että onko melkein puolet tippunut paino isoimmista luvuista. Vähän jäi vajaaksi, että 170 oli se kovin paino silloin. 85 olisi pitänyt painaa, se olisi puolet, mutta 91, jotakin oli nyt alin, mitä on käynyt tässä. Joo. Tässä mutta tuo saliprojekti oli aika raskas setti, että ei siinä hirveästi ehtinyt painata eikä silleen. Ja sitten nuo niin kuin muut työt siinä päälle totta kai sitten, että aika oli kortilla. Että, katsotaan nyt, kun tuossa pääsee reenaamaan taas itsekin sitten, niin jos siinä nyt jonkunnäköiseen kuntoon pääsisi taas sitten. Joo. No minkämoinen, jos mennään vähän vuosia takaperin, niin pystyykö vetämään sillä niin kuin fiilistä, että kuinka paljon on elämä helpottunut niin kuin siitä, että kun oli 170 painoa, niin on vähän toi liikkuminen varmaan nykyään iisimpää. Onhan siinä, jos toinenkin asia on. Juu näppärämmin nykyisin, että olihan se silleen, eihän sitä silleen osaa silleen, ei sitä muista. Ja muottelee, niin se tavallaan helpottuu silleen niin kuin portaittain koko ajan. Tietysti jos nyt lyötäisiin niin kuin saman verran paino päälle, niin mä pääsisin ilman sun apua tästä ylös tästä sohvastakaan. Että, onhan se silleen totta kai niin suuri ero. Joo, sä olit siis tuossa tulikin Instagramista kysymyksiä ja kiitoksia kysymyksistä ja haluttiin vähän kysellä tuosta varusten nostamisesta, että tykkäsitkö varusten nostamisesta ennen klassisen kilpailujen niin kuin tuloa?
että sä oot varmaan kuitenkin, vai reenasitko sä ihan täysin varusteilla silloin, kun sä kisasit? Mä en reenannut varusteilla käytännössä ollenkaan. Ollenkaan, okei. Okay. Sitähän ihmeteltiin kauheasti siihen aikaan. Mä en tykännyt hirveästi siitä varustehommasta. Mä oon nyt, sanoin sullekin tuossa äsken, että mua harmittaa, kun ei ollut sitä klassista. Niin, silloin. Silloin, kun oli niin kuin kunnossa. Että ei päässyt tavallaan tekemään niin kuin niitä klassisia tai raakatuloksia. Olisi pystynyt niitä tekemään. No toki penkissä nyt pikkusen ehin siihen aaltoon vielä mukaan, että siellä on se 245 kisaa penkkiraakana otettu, mutta kyllähän se niinku voimataso oli kovempikin, että olin siinä kohtaa jo kuotellut painoa kuitenkin, mutta siis treenasin tosi vähän varusteilla. Lähinnä ennen kisoja niin haettiin se muutama testi, että vähän muistui se homma mieleen, mutta 95% reeneistä niin mä tein aina raakana. Joo. Se oli ainoa, mikä oli tarjolla silloin. Niin, aivan. Nosto, niin se oli, ei ollut vaihtoehtoja. Paila, niin sitten nostettiin varusteilla. Ei ollut silleen vaihtoehtoa siinä. Sitä piti tehdä, mutta se oli aina vähän semmoista, että niin kuin itse dikkasin siitä raakanostamisesta aina enemmän. Joo. Sitten on tullut, että minkä ikäisenä nostit 200 kiloa ensimmäisen kerran ja mikä oli teini-ikäisenä lähtötasosi penkkiin? Etteikö se niin ollut, että sen 300 otit 21-vuotiaana? 23-vuotiaana. 200 tuli 18-vuotiaana ekaan kerran. Ihan ensimmäinen lähtötaso oli 40 kiloa. Mä olin 11 ja painoin varmaan 32 kiloa itse. Jossain on sanonut ennenkin, mutta niin monethan luulee, että tämmöiset kovat superinnostajat on aina ollut niin kuin iso kokoisia, mutta määhän oli niin kuin poika kuin käärme noin joskus teininä. 40-11-vuotiaana, silloin kun ostin ekaan salikortin 13-vuotiaana, niin ehkä 60 oli siinä, kun alettiin reenaamaan. Sataseenhan se nousi niin kuin ihan muutamassa kuukaudessa kyllä, että siinä huomasi, että siihen hommaan on sitä niin kuin lahjoja ja kykyjä. Ja, joo. 18 oli 200. Joo. 200 nousi. Ei siinä mikään kisapenkki ollut, mutta mutta tuli kuin nostettu rauta, salipenkki. Kyllä se rinnassa kävi ja palautui ylös. Niin. Joo, sitten oli tästä vähän niin kuin ehkä samaa aihetta, että oliko bulkkaaminen korkeaan elopainoon puhtaasti suunnitelmallista? Oli. Se oli ihan selkeä juttu, että niin kuin mä halusin pärjätä nimenomaan siellä superissa ja olla se niin kuin absoluuttisesti vahva. Ja silloin 10 vuotta sitten mä en saanut itselleni oikein mitään hohtoa siitä, että olisi menestynyt jossain muussa painoluokassa, vaan niin. Superissa ja piti olla siellä se maailman ennätyksen tekijä. Et se oli niinku se, mihin piti päästä ja se oli semmoinen päähänpinttymä ja juttu. Ja onneksi se nyt ihan hyvin onnistuikin johonkin pisteeseen saakka kuitenkin sitten. Niin eikös sulla ole joku junioreitten maailman ennätys on ainakin Wikipediassa luki näin, että en tiedä. Siellä on kaikki totta. Mä en paina 160 kiloa Wikipedian mukaan, niin näinhän se on. Joo, mä tein sen junioreiden maailman ennätyksen. Sehän jäi sinne vanhoihin niin. Kun ne muutti niitä, niin ne jäädytti ne vanhat tilastot, niin jäi sinne se. Ikuinen maailman ennätys. Niin, no tavallaan joo. Kyllä sen vissiin joku on niin kuin teoriassa rikkonut julkisissa painoluokissa ilmeisesti, mutta joo, se jäi sinne. Ja se paras titteli on se niin kuin Euroopan mestaruus, että se on ihan avoimen sarja hommia. 2010 eli 22 olin silloin. Siinä kisassa mä nostin sen, mikä jäi parhaaksi penkkipaijalla, se 3-4-2,5. Joo. Joo. Sitten täällä vähän kysellään tuosta treenirutiinista viikkotasolla silloin, kun sä oot niin kun ollut vahvimmillaan, että kuinka monta penkkiä, kyykkyä, vetoa ja minkämoista treeniä se on niin kun ollut. Nehän löytyy netistäkin. Kyllä, mulla oli se treenipäiväkirja. Sulla oli samalla, eikö ollut voimafoorumi? Niin, se on se voimafoorum.fi.
Fikö se on nyt sitten? Mielestäni siellä on minunkin päiväkirja jossain arkistoissa olemassa siltä ajalta. Siellähän noita reenejä on. Se oli niinku, miten se nyt meni? Siinä niinku suunnilleen 6 kertaa viikkoa reena. Se oli kyykkypäivä, sitten oli penkkipäivä, sitten oli vetopäivä, sitten oli välipäivä, sama setti uudestaan. Joo. Tuommoista hyvin, hyvin perinteistä. Sitten niin kuin mä en hirveästi mitään volyymeja tehnyt siihen, olin parhaimmillaan. Mulla oli aika lailla silleen, että mä niin kuin pyramiidina nousin ja yritin käytännössä sarjaenkaa joka reenissä melkein. Ja tuota, eihän se ei ole oikea tapa, älkää tehkö näin. Minä tein näin ja pärjäsin ihan ok tuota noin. Joo, siinähän varmaan sillä massalla, että sitten kun sitä haalii lisää siinä, niin se tuo sen oman hyötynsä ja sen pidon siihen. Voi ottaa Mirva Mäkinen nopeasti kuvaa. Mä haluan, että sä pääset videolle. Tule. Tässä on niin kuin erittäin kova, hyvä ystäväni ja penkkipunneruksen tuleva tähti, täti Mirva Mäkinen. Sano hei YouTubelle. Hei YouTube. Joo, jätä tää ehdottomasti. Tää kohta tähän. Jatketaan tätä. Joo. Niin, missä me oltiin? Siinä treenirutiinissa. Niin siinä, niin hei, älkää tehkö niin kuin minä, ei tehkää ihan toisin. Sullahan on valmennuspalvelu nykyään, niin ottakaa niin kuin Terolta ohjelma. Sanotaan, että se toimi niin kuin se mun systeemi, jos sä söit sen 7000 kaloria joka ikinen päivä vuodesta toiseen, niin silloin, ja tietysti niin kuin nuorena oli paikat ehjät vielä, niin kyllä se oli vähän semmoista väärin tekemistä, että niin kuin puskettiin niitä sarjaennätyksiä ja isoja ykkösiä aivan liikaa, mutta se toimi itsellä. Joo. Mitäs sulla, mä en itse asiassa huomannutkaan, mutta sulla oli ihan leikkausarpia, niin onko sulla joku paha loukkaantumisia? Mä en siis tiedä, että onko sulla ollut joku pahoja loukkaantumisia sitten? No niin näähän on siitä, kun mä oon puottanut niin paljon painoa, okay. Sehän ei tuo, eihän se nahka kutistu. Niin, mutta, aivan. Ei kun mä mietin, kun nuut... Sieltä vettiin siivuveksiä tuolta. Joo, joo. Sama systeemi tehtiin tohon muutama vuosi sitten. Okei. Okay. Lähtee tosiaan melkein 100 kiloa painoa. Niin on, se pakko roikkuu, ei se vetäydy. Roikkuu päällä, niin siihen on mennyt yksi henkilöauto hinta. Yksityisellä kirurgilla käynyt noita korjaamassa, mutta ne on sota-arpia, näin mä ne koen. Ja no joo, se on aika temppu. Hinta. Joo. Näin mä se on ajatellut. Joo, no se. Se on toki samanlainen. Joo, ei kun mä tossa kattelin, kun Nuutti reenas ja katsoin, että samanlainen arpi, niin mä aloin miettiä, että onko sullakin joku loukkaantuminen, mutta ei se. Ei jäänyt kyykkytangon väliin niin kuin Nuutilla, että itsellä tämmöinen vähän erilainen juttu tossa. Tämmöinen kauneusoperaatio. Kauneusleikkaus. Voimanostajan kauneusleikkaus. Mieti, minkä sä saat siihen pikkukuvaksi, kun laitat sen mun läskikuvan viereen ja sitten kauneus. Hän näitä nyt leikata. Perutaan tällä haasteella. Joo, perutaan. Vaan se Mirvan terve. Niin, aivan. No ei, anna mennä vaan. Joo. Mitäs mikäs sai tähän saliyrittämiseen tällainen niin kuin koronavuosia, että ravistellut aika lailla ja firmoja mennyt nurin ja tällä, että vaatii kovaa niin kuin rohkeutta lähteä tällä yrittämään tämmöisenä aikanakin. Että. Ei siinä silleen. On se ollut niin kuin tosi pitkään semmoinen haave siellä takaraivossa, että olisi hienoa omistaa omaa salia ja tehdä sitä just semmoinen kuin haluaa ja hankkia kaikki ne vehkeet, mitä niin kuin itse tänne haluaa ja tehdä silleen niin kuin mesta, missä saa ne omat treenit tietyä aivan niin kuin täydelliseksi sitten. Ja en mä tiedä, kai se pikkuhiljaa kun rupesin siinä salilla se toikkas Jukan kanssa niin kuin ihan silloin tällöin juttua heittämään, että no mitähän se nyt vaatisi tommonen. Pikkuhiljaa ruvettiin aina välillä pohtimaan, että no mitä sinne laitettaisiin ja mitä siellä olisi ja mitä se nyt käytännössä maksaisi. Ja
Oikeastaan käännekohta oli, kun tämä tila tuli vastaan. Niin. Se tuli täysin sattumalta. Tämä ei ollut esimerkiksi missään netissä tai tolleen. Niin kuin, että tuossa oli tuolla ikkunassa oli lappu, että vuokrataan. Mä en muista mitä mä tuossa pihassa tein. Varmaan viereessä pizzeriassa oli ja huomasin, että siinä oli tuota vuokrataan lappu. Niin soitin siihen, että no mitä maksaa. Ja tuota, päästiin yllättävän hyvin siinä, niin kuin vuokra oli. Sanotaan puolet siitä, mitä kaikissa aikaisemmissa kohdissa, mitä me vähän siinä niin kuin oltiin sillä silmällä kateeltu. Se lähti vyörymään hirveän nopeasti siitä, niin. Tämä tila löytyi. Että siitä, niin kuin siitä se lähti sitten. Eikä meillä oikein missään vaiheessa tullut edes semmoista, että no nyt tämä tehdään, vaan se oli koko ajan semmoista pientä. Selvitettiin ja sitten tämä tila löytyi, niin me oltiin yksi päivä vaan sitten tuolla kirjanpitäjän luona rekisteröimässä osakeyhtiöä ja siinä kohtaa tajuttiin, että nyt on ehkä vähän, nyt se on varmaan tehtävä, kun yrityskin on tuolla kirjoissa sitten. Niin. Mutta tässä tämä nyt seisoo, semmoinen puolen vuoden juttu tämä nyt oli siitä, kun ensimmäisen kerran käytiin tässä. Tämä oli ihan tyhjä valkoinen halli, tässä ei ollut mitään, me on nuo väliseinät tuohon. Tai ei me, mutta rakennusliike Helping Hands, kiitos teille, niin on rakentanut tuota väliseinät ja pukukopit ja systeemit ja joo. Tämmöiset. Ja tuota, koko tila tapetoitiin tuolla, tai ei me tapetoitu, mutta tuota, noin Katajamäet, Jenna teki upeaa työtä ja tapetoi koko kioskin, se oli iso homma kyllä tuota vetää tapetit tämmöiseen tilaan. Tämmönen tästä tuli ja kyllä mä aika ylpeä tää ollaan. Joo, ei, ja kyllä on ihan niinku syytä, että kyllä niinku kaikki löytyy mitä vaan voi voimailuun ja kuntoiluun niinku tarvitaan. Ja tossa tänäänkin niin ilmestyi uusia laitteita taas pari kappaletta tässä. Joo, kun reenailtiin. Niin. Että siinä on nyt parasta aikaa veljeni hakemassa hulia tänne tiloihin, kun me tehdään haastattelua, kun ei noita niin kuin käsin tai hartiavoimin tuosta sakkaan. Tuossa ojentajavehkeessä on 200 kilon painopakka, sehän painaa 500 kiloa tuo koko hököön. Ei se kyllä voi sitä saa kiinnikään mistään. Se on hulilla työnnettävä tuonne ja sitten kuuden miehen voimin nostaa lavalta alaspäin. Niin. Vielä yksi kysymys, että mikä olisi niin kuin paras kisamuisto tai tämmöinen voimailumuisto, että tuolta vuosien varrelta tuleeko mitään? Kyllä ne on varmaan ne nuo niin kuin pitkät kisareissut, mitä on. Että mä kävin siellä Texasissa silloin Killeenissä tuota Jenkeissä. Penkiämmät oli siellä, mitkä voitinkin silloin, ja sitten toinen oli se Brasilia. Siellä oli nuo nuorten voimanosto MM:t silloin 2009, että tuota, kyllähän niissä on semmoinen omanlaisensa, kun tuonne oikeasti lähdetään toiselle puolelle maailmaa nostamaan punttia. Niin maailman parhaita vastaan. Niin, nimenomaan ja MM-kisoja molemmat. Ja tuota, nekin on niinku, itse en mennyt ikinä niinku tuon muun joukkueen mukana, että mulla oli omat lennot, niin mulla oli se mun VH-kassi olalla. Sähän et voi laittaa varusteita ruumaan, koska jos ne häviää jonnekin niin. Brasilia ja sun kassi on Roomassa, niin sun kilpailut on niin se on siinä. Ne varusteet on kuitenkin sellainen. Niin mulla oli pelkät käsimatkatavarat, se VH-laukku, mikä mun reenikassina on vieläkin. Sen kanssa mentiin tuota ihan itekseen sinne tuota matkustettiin omia reittejä pois ja samaa laukkuolalla, että onhan niissä semmoista tietynlaista nostalgiaa noissa tommosissa. Sinne on niin vaikea päästä maahan sisäänkin. Niin. Vaaditaan hirvittävän vaikeat paperit ja tuota niitä siinä yritit täytellä sitten, ja Brasiliaa oli yhtä vaikea päästä ja kun niissä maahantulokaavakkeessa lue edes englanniksi mitään. Siellä on nuori palokkalainen läski hädissä, että mitä tässä tapahtuu, mutta tuota, joku löytyi tulkki jostain sitten, niin pääsin pelipaikoille lopulta sitten. Joo. No tämmösiä, kyllä periaatteessa kaikki arvot saadaan olla niin kuin omalla tavallaan tommosia hienoja muistoja ja näin poispäin. Tietysti tää oman seuran pystyttäminen Povertiin palokka on ollut hieno matka sitten, että siinä on vähän sille eri roolissa ollut itse sitten ikään kuin jeesaamassa vähän ja näin poispäin. Niin, mä sanoinkin tuossa aikaisemmin, että tavallaan aika hauska niin kuin tämä, että
te olette kuitenkin aika uusi seura, mutta sitten kuitenkin, että 83 löytynyt niin kuin jo Suomen mestari niin kuin tällä hyvinkin niin kuin nopealla aikataululla. Joo. Että kyllä niitä lahjakkuuksia on ympäri Suomea, kun ne saadaan vaan ajettua tähän voimailun pariin. Että... On, ja Petrihan on meidän perustajajäseniä, ja neljällä ukollahan me se perustettiin. Meillä on nyt 17 jäsentä, ja siitä on niin kuin 4-5 vuotta taitaa tulla nyt, kun perustettiin. Niin se on aika hienosti kasvanut. On, ja sitten kun ne on silleen siitä niin kuin omaa yhteisön sisältä. Meillä on vähän silleen, että pitää olla silleen jonkun verran tuttu ennestäänkin ja treenannut siinä samassa porukassa. Et me ei oteta täysin tuntemattomia tuohon seuraan. Joo. Se on ollut hienoa, että siinä on niin kuin löytynyt sitä innostusta ja saanut vähän niin kuin sitä ilosanomaa vietyä silleen siitä, että silloin kun aikanaan 10 vuotta sitten reenasi, niin sitä oli vähän niin kuin itsekseen teki sitä puuhaa tuossa. Se on niin kuin ihan todella mahtavaa, että siihen on nyt saatu tämmöinen niin kuin porukka, missä sitä tehdään. Se on hirmu hienoa, että siinä on vähän viestikapulaa voinut sitten välittää eteenpäin ja noin poispäin. Joo. Lämmittää sydäntä. Kyllä, kyllä. Tosiaan, jos olette matkalla, läpikulkumatkalla tästä Jyväskylän ohi tai tällainen, niin ei muuta kuin tänne Palokkaan tsekkaan, että kyllä on hienot puitteet salille ja ei voi kuin, niin kuin suositella, että hienon salin on pojat järkännyt, että ei muuta kuin tänne vaan reenailee ja sitten maestrolle vapaa sana, jos haluat loppuun jotain nasevaa sanoa. Niin. Sanonut etukäteen, mä olisin keksinyt hyvää ja heittänyt ihan hatusta. Tuossa on kapselikoneet tuossa kameran takana, siitä saa kahvia veloituksetta. Siinä on myös televisio, meillä on Ikean nahkatuolit ja sohvat. Ja tuo ei ollut kyllä yhtään asevaa, niin ihan pelkkää. Mutta aika hyvä myyntipuhe mun mielestä. Niin, että... Tämä meni ihan pilalle. Ei maha mitään. No niin. Kiitos kaikesta. Kiitos kaikesta.